Tätä satua kuunnellessasi, joka kerran kun kuulet tämän äänen, käännä sivua. Hannu ja Kerttu. Olipa kerran kaksi lasta, poika nimeltään Hannu ja hänen sisarensa Kerttu. He asuivat isänsä ja äitipuolensa kanssa pienessä mökissä metsän laidassa. Heidän isänsä oli puunhakkaaja ja hän oli erittäin köyhä. Kerrankin hänellä oli niin vähän rahaa, että hän ei voinut hankkia tarpeeksi syötävää perheelleen. Se teki hänet erittäin onnettomaksi. Mistä me saamme ruokaa lapsille? Hän kysyi eräänä iltana vaimoltaan. Meillä on ruokaa juuri ja juuri kahdelle, mutta ei neljälle. Hänen vaimonsa ei oikein pitänyt lapsista. Kuulepa, ukkoseni, hän vastasi. Minä tiedän, mitä meidän täytyy tehdä. Huomenna viemme lapset metsän synkimpään kolkkaan. Teemme heille nuotion, annamme pienen palan leipää ja sitten jätämme sinne. He eivät ikinä löydä tietä takaisin kotiin. Me pääsemme heistä eroon. En voisi koskaan tehdä mitään sellaista, sanoi puunhakkaaja. Kuinka sinä voit edes ajatellakaan mitään sellaista? Senkin typerys, huusi hänen vaimonsa. Sitten me kaikki kuolemme nälkään. Eikä hän antanut miehelleen rauhaa ennen kuin tämä vihdoin suostui. Liian nälkäisinä pystyäkseen nukkumaan, Hannu ja Kerttu kuulivat, mitä puhuttiin. Kerttu itki katkerasti. Mitä me teemme? Hän nyhkytti. Älä sure, Kerttu, hänen veljensä sanoi. Minä huolehdin sinusta. Heti kun heidän vanhempansa nukahtivat, Hannu hiipi hiljaa ulos. Valkoiset pikkukivet loistivat kuun valossa kuin hopearahat. Hannu täytti niillä taskunsa ja meni takaisin nukkumaan. Varhain seuraavana aamuna puunhakkaajan vaimo herätti lapset. Nouskaa ylös, hän sanoi. Olemme menossa metsään pilkkomaan puita. Hän antoi kummallekin lapselle palan leipää. Tämä on teille päivälliseksi. Älkää syökö sitä aikaisemmin. Ja niin he kaikki lähtivät matkaan. Koska Hannun taskut olivat pikkukiviä täynnä, kantoi Kerttu heidän molempien leivät esiliinassaan. Kuljettuaan jonkin matkaa Hannu pysähtyi ja katsoi taakseen kotia kohden. Kun hän oli tehnyt näin useita kertoja, hänen isänsä kysyi, Hannu, miksi sinä vitkastelet? Minun valkoinen kissani on katolla, sanoi Hannu, ja minä yritän sanoa sille hyvästit. Typerys! Se ei ole sinun kissasi, pauhasi äitipuoli, vaan se on aurinko, joka heijastuu savupiipusta. Mutta ei Hannu oikeastaan kissaa katsonut. Joka kerta, kun hän pysähtyi, hän pudotti taskustaan pikkukiven polulle. He tulivat keskelle metsää. Puunhakkaaja käski lastensa kerätä risuja. Minä teen teille nuotion, hän sanoi, niin teille ei tule kylmä. Pian tuli rätisi iloisesti. Levätkää te täällä, sanoi äitipuoli. Me menemme pilkkomaan puita. Tulemme sitten hakemaan teidät, kun olemme saaneet työmme tehdyksi. Hannu ja Kerttu istuivat nuotion äärellä. Huolilta päivin he popsivat leipänsä. He kuulivat kirveen iskuja ja luulivat, että heidän isänsä olisi lähistöllä. Mutta hän ei ollutkaan. Ääni, jonka he kuulivat, tulikin puun oksasta, joka hakkasi tuulessa runkoa vasten. Hannu ja Kerttu odottivat niin kauan, että lopulta nukahtivat. Kun he sitten heräsivät, oli jo pimeä. Mitä me teemme? Sopersi Kerttu kauhuissaan. Hannu lohdutteli sisartaan. Odota, kunnes kuu nousee, hän sanoi. Sitten me löydämme tien kotiin. Viimein kuu nousi taivaalle. Hannu otti sisartaan kädestä ja alkoi seurata kiviä, jotka hän oli pudottanut polulle. Ne loistivat kuun valossa kuin hopearahat ja opastivat lapsille tien kotiin. Lapset kävelivät koko yön. Kun aamu koitti, he löysivät isänsä mökin ja koputtivat ovelle. Heidän äitipuolensa tuli avaamaan.
te ilkeät lapset, hän pauhasi heille. Missä te olette olleet? Me jo luulimme, ettette koskaan tule kotiin. Puunhakkaaja oli erittäin iloinen, kun hän näki lapset. Hänen sydämensä oli murtunut jätettyään heidät metsään. Ennen pitkää perheelle tuli taas pula ruuasta. Eräänä yönä lapset kuulivat heidän äitipuolensa puhuvan isälleen. Meillä on enää puolikas leipää jäljellä, hän sanoi miehelleen. Kun se loppuu, meillä ei ole mitään syötävää. Meidän täytyy viedä lapset syvemmälle metsään. Tällä kertaa he eivät saa löytää takaisin. Se on meidän ainoa mahdollisuutemme. Puunhakkaajan sydän oli raskas. Hän olisi mieluummin jakanut viimeisen leivän lastensa kanssa. Mutta hänen vaimonsa ei suostunut kuuntelemaan hänen vaikerrustaan ja niin puunhakkaajan oli taas suostuttava. Kun puunhakkaaja ja hänen vaimonsa olivat nukahtaneet, Hannu nousi ylös tarkoituksenaan täyttää taskunsa pikkukivillä kuten aiemminkin, mutta hänen äitipuolensa oli lukinnut oven. Hannu ei päässytkään ulos. Surullisena hän meni takaisin vuoteeseensa. Älä itke, Kerttu, hän sanoi urheasti. Kaikki kyllä järjestyy, usko pois. Aikaisin seuraavana aamuna äitipuoli herätti lapset. Ennen kuin he lähtivät metsään, hän antoi kummallekin lapselle pikkuruisen palan leipää. Kun he kävelivät metsän halki, Hannu kyyristyi aina silloin tällöin. Joka kerta hän pudotti leivän murusen polulle. Hannu, miksi sinä jatkuvasti pysähtelet? Hänen isänsä kysyi. Minä katselen pikkukyyhkystäni, Hannu vastasi. Se vilkuttaa minulle hyvästiksi. Sinä typerys! Puunhakkaajan vaimo sanoi ivallisesti. Se ei ole mikään kyyhky, vaan se on aurinko, joka heijastuu savupiipusta. Mutta Hannu jatkoi vain murusten pudottelemista. Puunhakkaajan vaimo johdatti lapset metsän kolkkaan, joka oli heille aivan outo. Teki valtavan nuotion ja sanoi heille. Pysykää täällä nuotion äärellä. Me menemme metsään hakkaamaan puita. Noudamme teidät sitten illalla. Puolilta päivin Kerttu jakoi pienen leipäpalansa Hannun kanssa, sillä tämä oli murentanut omansa polulle. Sitten he nukahtivat. Ilta koitti, eikä kukaan tullut heitä noutamaan. Älä pelkää, Kerttu, Hannu sanoi sisarelleen pimeän tultua. Kun kuu nousee, me näemme leivänmuruset, jotka minä pudotin. Ne johdattavat meidät kotiin. Pian kuu loistikin, mutta he eivät nähneet yhtäkään leivän murusta, sillä linnut olivat syöneet ne kaikki. Pian me löydämme kotiin, Hannu toisteli sisarelleen. Mutta he eivät löytäneetkään. He kävelivät koko yön ja koko seuraavan päivän, mutta siltikin he olivat syvällä metsän uumenissa. He olivat niin väsyneitä, etteivät jaksaneet enää kauemmas, vaan kävivät nukkumaan puun juurelle. Seuraavana aamuna lapset jatkoivat matkaansa. He olivat erittäin nälkäisiä. Hannusta alkoi jo tuntua, että jolleivät he pian saa apua, he kuolevat nälkään. Juuri silloin kaunis valkoinen lintu istahti läheisen puun oksalle. Se lauloi niin suloisesti, että lapset seurasivat sitä, kun se lenteli puiden lomitse. Lintu johdatti lapset suoraan pienelle mökille. Katso, Hannu! Huusi Kerttu. Mökki on tehty leivistä ja kakuista ja sen ikkunat ovat sokerista. Lapset juoksivat eteenpäin. Meillepä järjestyi pidot, Hannu ilakoi. Minä syön palan leipää, sinä voisit maistaa kakkua. Hannu mursi maistiaiseksi palan leipää ja Kerttu viipaleen kakkua. Pian he molemmat syödä mutustelivat onnellisina. Juuri silloin ovi avautui. Ulos tuli vanha kainalosauvoihin nojaava eukko. Hannu ja Kerttu pelästyivät niin, että pudottivat leipä- ja kakkupalansa. Eukko vain hymyili heille. Tulkaa sisään, lapset. Tulkaa minun luokseni, niin teillä ei ole mitään hätää. Eukko otti lapsia kädestä kiinni ja vei heidät sisälle mökkiin. Pöydällä oli valmiina pannukakkuja, maitoa ja hedelmiä. Huoneen perällä oli kaksi pientä vuodetta. Syötyään lapset kävivät niihin nukkumaan.
he olivat vihdoinkin onnellisesti turvassa. Eukko oli erittäin ystävällinen Hannulle ja Kertulle. He eivät kuitenkaan tienneet, että hän olikin oikeasti häijynoita, joka pyydysti lapsia. Hän ei nähnyt oikein hyvin, sillä hänellä, kuten noidilla yleensä, oli huono näkö. Mutta erittäin hyvä hajuaisti hänellä oli, niin kuin eläimillä aina. Hän pystyi haistamaan lapset jo kaukaa. Leipä- ja kakkutalo oli tehty houkutukseksi lapsille. Kun heidät oli saatu sisälle, noita keitti ja söi ne. Nyt kun Hannu ja Kerttu nukkuivat pienissä vuoteissaan, noita hykerteli ilkeästi. Nämä kaksi eivät karkaa, hän kaakatti. Varhain seuraavana aamuna noita työnsi Hannun kovakouraisesti vuoteestaan ja lukitsi hänet häkkiin. Vaikka Hannu kuinka huusi, kukaan ei tullut auttamaan. Kertun vuoro tuli seuraavaksi. Noita ravisti hänet hereille. Nouse ylös, senkin laiskamato, kirkui noita. Keitä jotain hyvää veljellesi. Hän pysyy häkissään niin kauan, että on tarpeeksi lihava syötäväksi. Pikkutyttö alkoi itkeä, mutta ilkeä noita vain nauroi hänen kyynelilleen. Kertun oli pakko totella. Päivät kuluivat. Koska noita oli piilottanut avaimen, Hannu oli ja pysyi häkissään. Kerttu oli pian lopeen uupunut, sillä noita pani hänet kuuraamaan ja luuttuamaan ja keittämään valtavia ruoka-annoksia Hannu paralle. Noita kävi häkin luona joka päivä. Ojennappa sormesi tänne, Hannu, hän kaakatti. Haluan koittaa, oletko jo tarpeeksi lihava syötäväksi. Mutta Hannu ojensikin noidalle luun sormensa sijasta. Noidalla oli niin huono näkö, että hän aina luuli sitä sormeksi. Hän vain ihmetteli, miksei se tullut paksummaksi. 4 viikkoa oli kulunut. Hannun ovelan tempun takia noita piti häntä vielä erittäin laihana. Noita menetti lopulta kärsivällisyytensä. Kerttu, hae vettä! Hän kirkkui vihaisena. Tänä aamuna minä päästän Hannun päiviltä ja keitän hänet. Kyyneleet valuivat pitkin Kertun poskia, mutta vanha noita pakotti hänet hakemaan veden ja sytyttämään tulen. Ensiksi me leivomme, vanha noita sanoi Kertulle ovella pilke silmäkulmassaan. Minä olen jo tehnyt paikinan ja lämmittänyt uunin. Hän työnsi pikkutyttöä uunin luukulle, jota liekit nuolivat ahnaina. Mene vain, noita sanoi. Katso, onko uuni jo tarpeeksi kuuma, jotta voisimme paistaa leivän. Noidan todellinen tarkoitus oli kuitenkin työntää Kerttu uuniin paistumaan. Sitten hän voisi syödä molemmat samalla kertaa. Kerttu aavisti, mitä ilkeä noita suunnitteli. En minä voi mennä sinne, hän sanoi. Minä olen liian iso. Senkin typerys, noita urahti vihaisena. Uuni on kyllä tarpeeksi suuri. Katson paikka. Minäkin mahtuisin sinne sisään. Noita kumartui ja työnsi päänsä uuniin. Kerttu töytäisi häntä voimakkaasti ja niin noita lensi päistikkaa uuniin. Kerttu sulki nopeasti uunin luukun ja telkesi sen. Nyt noita ei pääsisi pois. Pikkutyttö pakeni jättäen noidan uuniin. Kerttu juoksi Hannun häkille. Noita on kuollut, hän huusi. Olemme turvassa. Nyt minun täytyy vain saada sinut ulos häkistä. Kerttu ei löytänyt avainta mistään, joten hänen oli murrettava lukko takan hiilihangolla. Ovi lensi auki. Hannu pyrähti ulos kuin lintu häkistään. He halasivat toisiaan yhä uudelleen ja uudelleen. Nyt heillä ei ollut mitään pelättävää. Ja kun he tutkiskelivat noidan taloa, he löysivät lippaita, täynnä helmiä ja arvokkaita jalokiviä. Nämä ovat parempia kuin minun pikkukiveni, Hannu tokaisi. Hän täytti taskunsa niin täyteen kuin vain saattoi ja Kerttu täytti esiliinansa. Meidän täytyy päästä pois tästä lumotusta metsästä, Hannu sanoi sisarelleen. He jättivät noidan mökin ja kulkivat metsän halki. Useiden tuntien päästä he saapuivat suuren veden äärelle.
Täällä ei ole siltaa, huomasi Hannu kaukseen. Me emme pääse yli. Eikä täällä ole venettäkään, Kerttu huokaisi. Mutta katso, tuolla on valkoinen ankka. Minä pyydän siltä apua. Ankka suostuikin kuljettamaan lapset selässään, yksi kerrallaan veden poikki. Pian he olivat turvallisesti toisella puolella. Hannu ja Kerttu olivat kulkeneet vasta vähän matkaa, kun he jo saapuivat tutulle seudulle. He alkoivat juosta ja vihdoin tulivat omaan kotiinsa. Siellä he juoksivat suoraan isänsä syliin. Isä ei ollut hetkeäkään onnellinen sen jälkeen, kun hän oli jättänyt lapsensa metsään. Hän oli nyt yksin, sillä äitipuoli oli kuollut. Olen niin onnellinen, että te olette tulleet kotiin, isä riemuitsi. Kerttu avasi esiliinansa ja helmet ja timantit vierivät pitkin lattiaa. Hannu puolestaan kaivoi taskustaan aarteita kourallisen toisensa jälkeen. Heidän huolensa olivat nyt ohi. Ja siitä lähtien puunhakkaaja ja hänen lapsensa elivät onnellisina yhdessä.